Moi vaan kaikki, mä oon Mikko. Mä oon tässä Original Sokos Hotel Arinan vastaanotossa vuoropäällikkönä. Original Sokos Hotel Arina on tämmönen eläväinen kaupunkihotelli tässä Oulun kaupungin keskustassa. Meillä on 260 huonetta. Lisäksi meillä on 2 ravintolaa tässä hotellin rakennuksessa ja lisää löytyy ravintoloita ja kahviloita tuosta nurkan takaa kauppakeskus Valkean puolelta. Mun mielestä vastaanoton työssä on kivointa se, että pääsee olemaan erilaisten ihmisten kanssa tekemisissä. Työkaverit on kivoja ja meillä on täällä hotellissa hyvä yhteishenki eri osastojen välillä ja pääsee näkemään monenlaisia kivoja ihmisiä. Tervetuloa tänne Sokos Hotelli Arinan aamupalalle. Mä olen Merja ja mä vastaan tästä hotellin aamupalasta. Mun työ alkaa kello 5 aamulla ja ensimmäisenä mä keitän asiakkaille kahvit ja teet. Ja sen jälkeen mä rupean täyttää tiskiä. Sitten ne ensimmäiset asiakkaat jo saapuvatkin. Ja sitten kun meidän aamupala on ohi, niin me tehdään loppusiivous ja seuraavan päivää varten tehdään pikkusia valmisteluita. Hei, minä olen Roosa ja mä oon töissä täällä Original Sokos Hotel Arinan kerroshoidossa. Meidän kerroshoitajien työtehtäviin kuuluu yleinen siisteydestä huolehtiminen ja sitten noiden huoneiden valmistaminen ja siivoaminen asiakkaita varten. Kerroshoitajan työssä ehdottomasti parasta on se, että näkee heti sen työnsä jäljen, kun vetaa ja laittaa huonetta valmiiksi. Totta kai meillä on myös tosi mukavat työkaverit ja sitten tämä on aika aktiivista työtä, että me liikutaan paljon päivän aikana, niin siinä tulee myös sitten sitä hyötyliikuntaa työtä tehdessä. Parasta hotellissa työskentelyssä on asiakaspalvelu ja mahtavat työkaverit ja ihanat asiakkaat. Hotellissa työskentely on monipuolista ja kansainvälistä. Kiitos kaikille tästä virtuaalivierailusta tänne hotelliin ja tervetuloa käymään joskus ihan livenäkin täällä paikan päällä.